paperitehäsalueen takamailla. Siinä tuon junarajan putkien takana Kavo, Kajaanin Voima, kaukolämpölaitos. Sieltä tulee Pirttiin lämpö. Siinä on vanha jäteveen puhdistamo, tuo ei taida olla enää käytössä. Ja tuolla on sahalle puita ja nuo rakennukset on vielä käytössä. En oikein tiedä tarkasti mitä siellä tapahtuu. Niin siellä takana on se viinatehas. Täällä on Vyrtin toimisto. En tiedä miten tänne pääsee sisään, kun tää on suljettu. Mutta ehkä se on semmonen haasteellinen, että sit kun pääsee, niin ostetaan enemmän. Lumi on tässä. Onko se nyt näitä oikealla olevia rakennuksia? Taitaa olla. Tässä näin noitten betonien takana on se. Tuolla lumihässäkkä, joo. Tosta sinne pääsee sisään. Ja tuolla vasemmalla rakennuksen uumenissa on niitä kun soittelette S-bonus tänne perään, niin siellä ne neitokaiset vastailee teille, että ei makseta. Ja sitten se loppu tapahtuu, että se vetää ne verkot molempiin veneisiin ja sitä juottaa käsiin. Joo, tuossa vasemmalla on tosiaan jotain vanhaa paperikonehallia. En muista mitä numeroita siellä, oliko täällä 4 paperikonetta yhteensä. Tuossa vanha ensimmäinen liitokone. Niin, ja tuossa tosiaan tässä vasemmanpuoleisessa rakennuksessa on nyt niitä ensimmäisiä noita supertietokoneita. Onko niitä 2 vai 3 kappaletta, mitä lie siellä. Sitten on myös kaupallisia tietokoneita, siis noita yritysten omia Deho, ADG, laitteita ja Sportin pitäisi tunnistaa. Se on semmonen Lexus tunnistin siinä, että Lexus on. No ei vain, ne. Siellä on rekkarin perusteella ne ällistellyt sitä. Suoraan eessä vaalea tornio. Vanha saha. Itse asiassa palolaitos oli paperitehtaan aikoina. Nykyään onkohan siinä sahan konttori. En mä tiedä, onko siinä enää sahan kanssa mitään tekemistä. Siinä ulkoisia virmoja. 97 tein tuohon rakennukseen. ATK-verkko Ethernettiä oli lakua vetämässä. Tuolla takana pikkusen näkyy noita ikkunoita, niin siellä on Meitsin palakkakuoppa. Se on se entinen pääkonttori. Siinä on tätä sahajaa itsessään tuonne vasemmalle. Ja sinne Pölkky on rakentamassa himputi iso sahaa parhaillaan. Liekö tulee tänne asti se saha, mutta semmoinen. Ja tuolla takana on suoraan mäen alla on joki sitten. Mut se siitä.